Päätin, että tänään on aika tehdä tästä Little Steps Upsetista video. Ja tää on vuodelta 1992, eli tää on yli 20 vuotta vanha lelu. Ja tässä on sitten ihan ekaksi tää paketti. Ja tässä lukee mitä siellä on sisällä. Ja sit tuossa lukee kaikkea hauskaa. Ja täällä on näitä kuvia niistä ja että mitä ne tekee. Ja jos taisi vielä ihan kokonaan tehtaan teipeissä kiinni, niin mä en tätä avais. Mutta nämä on vielä kiinni nämä teipit. Ei kun nämä toiset. Nämä on vielä kiinni. Mutta joku on joskus avannut tämän sivun nämä teipit. Ja nämä tavaratkin on otettu täältä pois. Joten mä aion avata tän ja ottaa nämä kaikki tähän ja näyttää näitä vähän lähemmin. Ja tää oli yksi setti, minkä mä lapsena olisin halunnut, mutta mä en löytänyt tätä ikinä silloin kaupasta. Mun nyt aikuisena mulla vihdoinkin on tää. Kuten näkyy, niin vaikka tuo paketti onkin avattu, niin se ketä sen on avannut ei ole koskaan poistanut näitä muovestaan. Enkä mäkään aio poistaa, vaikka itse asiassa mun tekisi mieli koota tää ihan hirveästi. Mutta tosiaan mä jätän nämä muoveihin. Tässä on toi talon katto. Ja sitten on tää talo. Ja tossa on paikkoja tarroille. Ja sitten tässä on nämä tarrat. Sitten täällä on toi portti tohon. Ja sitten siellä on ruokakuppi ja sitten siellä on postilaatikko ja sanomalehti. Niin sitten nämä koirat. Niin siinä setissä tulee tämmönen koira. Ja se heiluttaa jalkansa, kun sen häntää liikuttaa. Eli se rakuttaa itseään. Sitten siellä on tämmönen koira. Ja tää liikuttaa etutassuansa, kun häntä liikuttaa. Ja sitten tämmönen koira. Ja täällä on magneetti suussa. Ja tuolla sanomalehdessä on magneetti kanssa. Niin tää voi leikkiä sillä ja kantaa sitä ympäriinsä.